Brändiarvo on yrityksen arvoon eniten vaikuttava tekijä. Kotimarkkinallakaan ei pärjää enää pelkällä suomalaisuudella, viennistä puhumattakaan. Brändeiltä vaaditaan enemmän kuin aikaisemmin. Niihin kohdistetaan monenmuotoisia tarpeita esteettisistä, eettisiin ja moraalisiin. Jos brändi epäonnistuu vastausten antamisessa, löydetään me nopeasti toinen vaihtoehto. Sellainen, jolla on tarina kunnossa ja vastaukset valmiina. Kaikki lähtee brändin ytimestä, olemassaolon tarkoituksesta. Minkä takia brändi on olemassa? Päästäänkö sen avulla lähemmäksi elämän mysteeriä? Auttaako se ruokkiin meidät kestävästi? Esimerkiksi vaikkapa nyhtökaura, joka on vaihtoehto eläinperäiselle proteiinille. Se kestää moraalisen ja eettisen tarkastelun myös tulevaisuudessa. Brändi valitaan tunteiden, ei järjen perusteella. Me voidaan kyllä rationalisoida meidän valintoja jälkikäteen, mutta päätös nousee aina tunnetasolta. Tämä johtuu siitä, että emotionaalisesti latautuneet kokemukset tallentuu meidän muistiin paljon voimakkaammin kuin neutraalit kohtaamiset. Ja sen vuoksi tunteita herättänyt brändi muistuu mieleen paljon paremmin kuin vaikkapa joku keskitien kulkija. Mikä sitten tekee brändin tarinasta ainutlaatuisen ja erottaa sen muista? Miksi yrittää olla niin kuin kaikki muut, jos omaleimaisuudella kuitenkin onnistuu parhaiten? Entä keitä varten brändi on olemassa? Millaisia nämä ihmiset on ja mitkä on niiden pinnalliset ja syvälliset tarpeet? Brändin ydinviestin tulisi onnistua puhuttelemaan kohderyhmänsä tarpeita sekä auttaa kohderyhmää ratkaisemaan niihin tarpeisiin liittyvän haasteen. Ja tämän lisäksi brändin tulisi auttaa rakentamaan yksilön identiteettiä. Tarinan tulisi välittyä kirkkaana ja yhtenäisenä kaikissa kohtaamispisteissä. Esim. Digissä, fyysisessä kaupassa ja pakkauksissa. Mitä luotettavampi se brändikokemus on, sitä varmemmin me halutaan kokea se yhä uudelleen.